Noin vaan. Alle 40 kilsaa enää jäljellä. Oho. Kyllä, oho. Kyllä. Tähän ollaan melkein perille. Kato, juurekkaan ei yhtään liukkaita. Niikkee! No! Jaha, sinne meni Nikke taas. Ja vasen vaan, sitten muuten mennään alas. Saat siitä. Tähänkö tehdään nuoti? No. Niin. Mikä päivä, mitä tehdään, mihin ollaan menossa? Päivä torstai. 10. Joo, 10. Mitä? Tänään on makkarapäivä! No se. Joulukuu ei tässä enää pitkään aikaa. Joulupukin visittiin on. Mihin me ollaan menossa? Mä en edes tiedä. Puuvuorista tossa oli puhe ainakin, mutta en mä tiedä. Ainakin makkaralle. No makkaralle. No. Oh. Kohta ollaan maastorallipätkällä. Nyt tulee flow-pätkää sitten. Käy vähän siitä kurkkaamassa, päätetään. No sitten me ollaan melkein puolessa välissä. Tästä menee nopea linja. Nick, missä ollaan? Nuijalamman laukulla. Mä oon näissä puuhommissa, kun muut ei tee mitään. Niin. Paljonko on takana, paljonko on edessä? Ei mitään hajua. 40 kokonaismatkalta, olisiko nyt tultu joku 10-15? Aivan 20 ollaan. Joo. Mä tiedän. Joo, no puoliväli. Mitä on tiedossa? Makkaraa. No niin. Pitääkö esitellä tuotteet vielä tähän? Voidaan ottaa kohta tuote-esittely. Miltäs maistuu Carlosta, et oo ikinä ennen maistanut? Joo, tää on ihan uusi tuttavuus tää Carlos. Hyvän makunen, tämmönen kohtuu mausteinen. Ja aika rasvainen. Mutta hyvä, oikein hyvä. Menee jatkoon. Noni. Ja mitäs meillä vielä on? Huilun tuhtia ja... Huilaria on tossa. Sitten täällä on Graahan lihapiirakoita. Ja sitten tuolla on vielä... Hetkonen, mitäs sen tuli? Juhlamakkaraa. En tiedä mitäkö... Ja mites niin kettuu vesipullo? No, täällä nyt pieni R2. vahinko saattoi tapahtua lämmön suhteen. Tää on maksettu sponsori. Niin, totta. Tosi me itse maksettu. Niin just, mä sanoin, että niin päin maksattu. Meitä on maha täys. Kai. Montako pakettia meni makkaraa? 4. Sitten Grahamia ja mitä meillä oli leipää pari siinä. Nyt pääsee eteenpäin sitten pyörällä. Niin, mitään spesiaalia ei nyt ehkä ollut tällä kertaa, mutta ehkä me nyt saatiin vähän sen karsittua tätä taukoaikaa tässä.
Kukaan ei puhu mitään. Kaikki on makkaran jälkeen lähtenyt sielullisesti ruokalevolle. Siihen kannattaa kelata vähän vauhtia. Oho. Vettä! Ja jäätä! Jäätä! Ai jaa. Tää on tää maastopyörällä parempi kuin tiellä. Reissu on päätöksessä. Kyllä. Nyt on sitä kotimatkan aika. Joo. Niin se. Sillä ei riittänyt vielä lähteä uudelle kierrokselle. Hei, hyvä lenkki oli oikeesti. Tosi hyvä. Hyvät eväät. Ei ollut spesiaalia, mutta saatiin mahat täyteen.